Korpi Forest ja taukotorstai tässä, tervehys. Lomakausi menossa ja ajatukset jollakin tapaa niin kuin siellä onnistuneessa lomassa. Eli mietin tässä sellaista, että lomaillessakin on hyvä pitää kiinni tietyssä määrin rutiineista. Eli tämä myös helpottaa lomalta paluuta. Paljon myös puhutaan juurikin tässä näin, jos mä ajattelen näitä rutiineista, niin eihän ne tarvitse olla ihan samoja. Mutta siellä on joitain, on, niin kun on olla hyvä mukana. Ja yksi tämmöinen on ehkä se, että pitää kiinni enemmän tai vähemmän siitä samasta nukkumarutiinista kuin siellä arkenakin. Ja näitä rutiineita voi olla niinku erilaisia, mitkä on niinku itselleen tärkeitä, mitkä auttaa siinä niinku jaksamisessa ja palautumisessa. Voi olla niinku ruokailut ja liikunnat ja tämmöiset näin. Muista rutiinit myös lomaillessa ja kysymyksenä, että minkälaisia rutiineita sulla on siellä sun lomassa. Ne voi olla ehkä erilaisia, ne voi olla vaikka lomarutiineita. Mutta rutiinit kunniaa tässäkin. Taukotorstai kiittää. Moi!